Ei foton, kun... Homma rulettaa. Anna se sinne. Joo. Ja sitten ensimmäinen ylös, ja sitten taakse ja... Katsotaan tästä. Niin molemmat on tässä. Molemmat on. Sato toisen ja... Sato toisen. Joo. Tuohon ensin tuohon niinku reitille tälleen. Eikö ihan tänne tässä? Okei. Otat sä ne... Otat sä ite tuota alhaalta. Eikö tänne ylös? Nyt tonne voidaan sinne nostaa. Ei, tää, tää, tää. Miten se? Ei se onnistu. Iso miehi. Tässä vaan. Tiesa, sä oot ensimmäis ylös. Joo. Hän kyytte. Hyvä! On töitä? Joo. Noniin. Hyvä. Hyvä. Kolme. Neljä. Viis. Kuus. Seitsemän. Oliko mä ainoa isomma?